Kuulkaa tätä vanahan pian iäntä, kun mua suru tuppaa, jotta maho se oikein vientä. Kun ei oo mulla yhtään ystäviä, jollekahan voisin surujani selvittää. Liekkö minut tehty nää miehen kylkiluusta, vaan oiskohan minut koottu aineesta muusta. Oisine miehet minua nuorena lempineet, emännäksi oisin piässyt, vaan eivät ne ottaneet. Vaikka rahoja ei mulla on 20 markkaa, ne on pihisiästynnää, kun on ollut oikee tarkka. Ne on piilossa kiven takana, niiden ympärillä on puhas lakana. Aittoja ei mulla on 36. Kaikissa niissä on kivijalkauusi. Eikä minun tarvitse laittoa kirkkovaatetta. On mulla 2 mustoa kasireni hametta. Ja onhan siitä mulla tammallista rikkaavuutta, kun on vielä navetassa lehmää sarvipiäkin. Ne on piivierässä, se on komia. Nime jos taatte tietää, niin se on omena. Ja kunhan siitä muistais, niin oishan tuo tarna. Kahvikuppia mulla on 2 paharia, niiden suopi laskee kannusta varia. Työmiehet tiedät, tätä vanahan pian tuskoo. Se on ihan niin kuin passi oikee puskoo. Sisuksia se eltoo ja muunuaisia vientä. Ja takaa puolen tahtoo eteenpäin kientää.